Perjantai-päivää kaikille. Nyt on jo 24. maaliskuuta alkaa olla melkein jo kesä, ei ihan, mutta mitä tapahtuu viikonloppuna Suomessa kellolle? Joo, mutta mitä me tehdään? Valitsen virkailija, eli eduskunta. Totta, joo, on vaalit. Kyllä, joo. Oletko äänestänyt jo? Ei. Joo, niin eduskuntavaaleissa täytyy olla tietty aika asua omassa kaupungissa, että voi äänestää. Mitäs Tao ja Supaporn, äänestättekö? Ei vielä. En vielä. Joo. Mä eilen yritin mennä, mä menin äänestyspaikalle, mutta siellä oli niin pitkä jono, että mulla ei ollut aikaa odottaa, niin mun täytyy ennakkoäänestys. Mä ajattelin, että se on nopea, mutta ei ollut. Täytyy mennä ehkä tänään. Mutta toinen asia, mitä tapahtuu kellolle? Mitäs? Kello vaihtaa. Joo. Edelleen. Kyllä. Mä sanon aina, että kello siirtyy aina kesään päin. Eli aina kesään päin se menee 1 tunti eteenpäin ja syksyllä sitten päinvastoin. Eli se menee taas kesään päin -1 tunti. Kello siirtyy 1 tunti eteenpäin meillä. Saisinko kysyä, että mihin se tunti on mennyt? Niin, hyvä kysymys. Se katoaa. Voi. Nyt täytyy soi puhelin taas, niin täytyy soittaa myöhemmin. Joo, olisi hauska tietää. Kertokaa te, mihin se tunti menee. Paljon on keskusteltu siitä, että toi kesäajan voisi poistaa kokonaan Suomesta, että olisi paljon helpompi. Siitä tulee stressiä ihmisille ja muuta. Eikö se tuli takaisin kesällä? Se tulee sitten syksyllä. Sitten, en muista mikä päivä se on, mutta puolen vuoden kuluttua sitten taas vaihdetaan. Joo. Siirretään. Nyt siirretään eteenpäin ja sitten syksyllä siirretään taaksepäin. Se on vähän hassu juttu. Mutta nyt tänään puhutaan työ- ja koulutusteemasta ja mulla on tässä vähän kysymyksiä. Ja katsotaan, oliko tämä. Tuosta aloitetaan. Täällä on lämmittelykysymykset. Te voisitte katsoa näitä kysymyksiä ja ei ehkä tehdä niin, että kaikki vastaa kaikkiin, vaan että ehkä voidaan valita sieltä joku sellainen kysymys, mikä kiinnostaa sinua. Voitte ehkä kysyä myös toisiltanne. Mä kysyn ehkä ekaksi Tao sulta. Joo. Mitä sä ajattelet, millaisen ihmisen kanssa on helppo tehdä työtä? Millaisen ihmisen kanssa työ sujuu helposti? Minulle se ihmisen kanssa, joka on yksinkertainen, ei luonnon ei vaativa, vaatimaton. Vaatimaton ihminen, joo. Rehellinen. Joo. On. Ja semmoinen luonnonmukainen, eikä mitä se väkisin pitäisi tehdä jotakin. Joo. Mikähän olisi paras sana tuohon? Mun täytyy oikein miettiä. Eli sanoit hyviä sanoja, vaatimaton tai sitten
yksinkertainen. Tämä ei ehkä ole paras mahdollinen sana, mutta semmoinen niin kuin aito tai sitten luonnollinen. Voisiko se olla myös semmoinen reilu, että hänen kanssaan on helppo Joo. kommunikoida? Reilu, rehellinen. Joo, kyllä. Voisi olla semmoinen. Sitten ootko kuullut taas sellaista sanaa kuin simppeli? Oh, simppeli, simple, yes. Niin, semmoinen simppeli ihminen, jonka yes. kanssa. Mutta ei sillä tavalla, että hän olisi, koska tämä yksinkertainen on vähän sellainen, että ei ole kovin älykäs. Niin se ei tarkoita sitä, vaan semmoinen, niin kuin, että ei tarvitse, ei ole kauhean monimutkainen, vaan sellainen suora, ehkä suora voisi olla. No, suoraan viivainen. Suoraan viivainen voisi olla, joo, se on hyvä. Joo. Mutta semmoinen ihminen, jonka kanssa on helppo kommunikoida. Tai ikään koskaan minä olen sellainen. Ja sitten joskus niin. semmoinen, mitä semmoinen älykäs ja paljon ja sinne vaativaa. Sinun pitää tuomitsiva. Se minä tosi tuntuu niin, niin. vaikeata kuin semmoinen tuomitsevaa ihmisen kanssa. Joo. Joo. Mä luulen, että toi on kyllä varmaan meistä moni ajattelee, että jos on semmoinen hirmu vaativa, tuomitseva ihminen, niin se työpäivä ei ehkä ole niin mukava ainakaan. Voi olla, että sä kasvat, sä opit paljon, mutta se on, ei ole ehkä se helppo työpäivä. Siinä helposti tulee tulla stressiä, siten, niin. siten oma huono, oma tuntua. Kyllä, joo. Joo, Tao, löydätkö tästä listalta jonkun sellaisen kysymyksen, jonka haluaisit kysyä Supapornilta? Okei, Supapornilta. Onko minkälainen on hyvä työpäivä? Työpäivä? Minusta se on helpompi, että työskennellä ihmisten kanssa, joka ystävällinen, kärsivällinen. Joo, ja se millaiset ne kollegat on, niin se on tietysti yksi puoli sitä työtä, mutta siinä on muitakin elementtejä, että sä voit kommentoida myös ehkä sitä työpäivän pituutta tai ehkä ympäristöä tai onko hirveä kiire tai ei. Mitä sä ei toivot? Ei kiire. Rauhallinen tai... joo. Joo. Rauhallinen tai kiireetön työpäivä. Joo. Mitäs muita elementtejä? Vähän stressiä. Joo. Saaks olla ihan vähän stressiä kuitenkin? Vähän. Joo. Mutta ei liikaa. Teetkö sä mieluummin yksin vai tiimin kanssa töitä? Minä tykkään työskennellä lapsen kanssa, ihmisten kanssa, joo. Vain lapsen, koska minulla on suunnitelma, että haluan opiskella lähihoitajaksi tai lastenhoitaja. Joo. Sopii mulle. Joo. Tai lastenhoitaja. Joo, ja sitten, että kumpi niistä on se ensimmäinen, että koska sä tykkäät tehdä työtä lasten kanssa, niin varmasti siitä syystä sulla on suunnitelma, että sä haluat opiskella lähihoitajaksi. Hei, Supaporn, kysy Veeralta joku kysymys. Veeralta, mitä odottaa pomolta? Voi odottaa pomolta, kärsivällisyys ja
apua. Ja revdytä töihin. Sanotko uudestaan tuon viimeisen? Mä en ole ihan varma, kuuliko mä oikein. Kun pomouttaa tutustua töihin. Ahaa, onko se, niin kuin se perehdyttää? Perehdyttää, on. Joo, se on se orientaatio tai semmoinen alkuvaiheessa, että hän antaa tarpeeksi informaatiota. On. Tuon paikasta ja tuo velvollisuutta. Mm-hmm. Ja tuon päivän järjestelmä. Joo. Se, ehkä se on niinku se rutiinit ja aikataulut. No, on. Kun taulu voi olla, kun kahvia joo. Voi olla. Kyllä, joo. Jossain työpaikoissa voi olla, että siellä on sellainen ihan erityinen ihminen, perehdyttäjä tai sitten ohjaaja. Mutta esimerkiksi mulla viimeisellä kerralla niin mun pomo antoi mulle perehdytyksen. Eli se vähän riippuu työpaikasta. Joo. Hyvä. Veera, otetaan vielä yksi kysymyskierros. Kysy jotakin Taolta. Mikä on sinun rooli työpaikalla? Ahaa, minkä on muu rooli työpaikalla? Okei. Okay. Ja tämä on nyt sitten psykologinen rooli, ei välttämättä se ammatti, vaan että siinä okay. Voi olla, että oletko se motivaattori vai organisaattori joo. Vai? Mielellään olisi, mitä minusta yleensä ryhmässä tai tämmöinen. Ryhmässä tai organisaatiossa on semmoinen sielu, ryhmän sielu. Ryhmän sielu? Joo. Vau. Wow. Mutta ei välttämättä, minä en pysty tai minä kielisesti tai tämmöinen tapani, eikä ei pysty siihen. Mutta ryhmässä on aina joku, joka on semmoinen ryhmän sielu. Kyllä, aina kyllä. Ihan sitä. Joo, ja se olisi sellainen ihana tavoite ainakin, että mä haluaisin olla sellainen. Joo. Ei aina onnistu, mutta joo, se on kauniisti ajateltu, kaunis sana myöskin, ryhmän sielu. Mä haluaisin olla ryhmän sielu, minäkin haluaisin olla. Joo. Joo, hyvä. No sitten vielä yksi kysymys. Ehkä Tao, sä voit kysyä nyt Veeralta. Joo, miten selviät pettymyksistä? Kun kaikki ei mene hyvin, niin miten selviät? Pettymyksistä, pettymys. Joo. Se on se, kun et onnistu, ei mene hyvin. Miten selviää? Mitä sä teet konkreettisesti? Puhutko sä jollekin kollegalle tai pidätkö tauon tai jotakin muuta? Kun huono olo esimerkiksi, en ymmärtää. No kun esimerkiksi sulla on joku työ ja se ei mene hyvin, se ei onnistu. Sä ehkä teet virheen siinä työssä tai voi olla, että vain joku prosessin osa ei onnistu. Niin miten sä toimit? No, voi toimia hengittää syvästi ja
odottaa Malta, rauhallisessa paikassa. Malta. Mm. Joo. Malta. Joo, eli se, jos sä pelaisit jääkiekkoa tai jalkapalloa, niin sitten olisi aikalisä, ja koripallossakin on toi sama, että otetaan aikalisä, eli sä annat vähän minuutteja itsellesi ja olet rauhassa. On. Oli Malta, Maltassa. En tiedä, mitä sanoa. Joo, Maltan vähän aikaa, eli. Maltan vähän aikaa. Joo, kyllä. Juodan kahvia ja teitä. Jutteletko sä jonkun hyvän kollegan kanssa? On, voi olla. Usein sanotaan, että puhuminen auttaa. Joo. Meillä on erilaisia strategioita selvitä siitä pettymyksestä. Me kaikki tehdään joskus, ei onnistuta työssä niin hyvin, niin sitten aina on... Täytyy löytää joku strategia, vaikka pieni breikki, pieni tauko tai sitten. Joo. Voi olla tässä ulkona. Joo, ja, hyvä. Ja hengittää raikassa. Puhdassa ilmaa. Joo, kyllä. Se auttaa usein. Hengitän raikasta tai puhdasta ilmaa. Hyvä, joo. Veera, viimeinen kysymys Supapornille. Mitä inhoat tuo kaverissa? Onko tuttu sana inhoat? On. Joo, onko Supaporn sinulle? Inhoon. Vaikea sana. Minä inhoon laikasta. Inhoon mitä? Laikasta ihmistä, joka ei, jotka eivät auta muita. Joo. Ei tee omaa työtään eikä auta muita. Joo. Joo. Mä luulen, että aika harvoin meillä on sellaisia tilanteita, että me sanotaan ainakaan ihan suoraan, että mä inhoan jotakin, mutta voi sanoa, että mä inhoan laiskuutta, mä inhoan sitä, että joku ei auta mua, tai on, mä luulen, että työpaikalla voi olla aina joku sellainen, siellä on yksi ihminen, joka tiskaa likaiset astiat, mutta kaikki toiset jättää niitä astioita sinne pöydälle, niin voi sanoa, että mä inhoan sitä, että ihmiset eivät siivoa heidän astioita tai tiskaa astioita tai jotakin. Tulisiko Supaporn vielä mieleen jotakin, mistä sä et pidä tai mitä inhoat? Normaalisti olen helppo. Kaikkia tilanteita. Eli sä et inhoa usein mitään. Joo, vaikea sanoa, koska en inhoa. Joo. Sä voit sanoa myös, että sä sopeudut helposti. Mä yleensä sopeudun kaikkiin tilanteisiin. Eli mulle sopii, se on ok. Juuri niin kuin sä sanoit, että mä olen helppo. Hyvä. Mennään eteenpäin ja sitten
tässä seuraava työpäivätilanne on tuo verbi osata. Tao, mä kysyisin sulta nyt ensin vähän sanojen määrittelyä. Mä annan sulle muutaman sanan opetella. Laitetaan sinne vielä P. Opetella, oppia, opettaa, osata. Olisikohan vielä joku sellainen tärkeä? No ehkä nää. Voisitko kertoa, mikä ero näissä sanoissa on? Opitella, opitella, oppia. Mitä se ero on opitella? Opitella ja oppia. Onko se opitella enemmän opitilaa? Oppia. En minä tiedä, opitella. Opitella enemmän opitaja roolissa. Opitella, kun sinä itse opitellen. Opitellen. Jotakin. Kuka voi opetella? Eikö sä opita ja opitella? Matematiikka, fysiikka, opetellen opituntia esimerkiksi. Joo, mutta opetella voi olla myös esimerkiksi pieni lapsi opettelee kävelemään. Aha. Voi olla myös. Niin missä eroa se oppia? Eikö se oppia? Joo. Opitella se on prosessi. Joo. Jatkuvasti. Joo. Joo, eli tämä on vähän sama kuin harjoitella, treenata. Okei. Okay. Tai sitten, no joo, opetella, harjoitella. Eli siihen ei tarvita koulua mitenkään. Mutta sitten toi oppia. Onko tämä? Oppia. Niin. Tarvitsi opikirja, tarvitsi jotakin ulkopuolisia materiaalia. Ei, jos esimerkiksi vaikka lapsi oppii kävelemään, niin ei hänellä ole kirjaa. Joo, aivan oppii, okei. Okay. Mitä vaan, eikö siis, joo. Opitila ja harjoitila, joo, siinä helppoa. Mutta mikä ero? Tämä on sellainen, tämä on niin kuin Vera sanoi, että tämä on prosessi, mutta mä opin kävelemään vai yhden vuoden ikäisenä tai 11 kuukauden. Jotenkin ihmiset on osaavat jotakin oppina. Prosessi on loppu. Kyllä, kyllä. Joo. Eli silloin tämä on se oppimisen hetki, se momentti, kun sä opit. Yksi sekunti. Okay. Nyt mä osaan. Joo. Eli mä kirjoitan tähän nyt oppimisen hetki. En tiedä, onko se hyvä näin. Ja sitten opettaa. Kuka joo, sitten se opittaa. Opitaan semmoinen ylhäältä, onko se alhaalle opittaa. Joo. Opettaa. Missä opitaan? Joo. Siinä on aina joku sellainen. Tästä pedagogisesti voidaan olla montaa mieltä, että onko se hyvä, että se on ylhäältä alaspäin. Modernissa pedagogiassa se ei ole niin, mutta se on ihan juuri niin se on. Että siinä on aina joku sellainen auktoriteetti tai joku sellainen pedagogi, joka opettaa. Sitten toista, tai isä opettaa lasta. Hän voi opettaa vaikka korjaamaan autoa tai jotakin remonttihommaa. Sitten tuossa on vielä yksi, osata. Osaan tehdä jotain. Mm-hmm. Joo, mitä sä osaat tehdä? Osaan ajaa autoa. Mm-hmm. Osaan uida. Mm-hmm. Lukea. Eikä kykyä tekemään asioita. Kyllä, kyllä. Eli sitten sulla on jo se skill, taito, kompetenssi. Sä olet, tämä prosessi on valmis. Sä ensin opettelet, sitten sä opit. Voi olla, että joku opettaa sinua, mutta kun tämä kaikki, ainakin kaksi ensimmäistä, on valmis, niin sit sä osaat. Ja kun me mennään työpaikalle, niin meillä normaalisti on
taitoja, meillä on kompetenssi tehdä sitä työtä, eli me osaamme hyvin jotakin. Tässä on nyt kysymyksiä siitä, että missä asioissa sä olet hyvä tai mitä sä osaat hyvin. Ehkä lähdetään siitä kysymyksestä liikkeelle. No, ehkä Tao, missä, mitä asioita sä osaat tosi hyvin? Ei tarvitse olla työ välttämättä. Joo, minusta minä osaan hyvin ikään luovassa työssä. Mm. Tai sitten sä voit sanoa, että mä olen hyvä luovassa työssä. Joo. Joo, mistä tämä taito tulee? Oletko sä treenannut? Minusta se, ehkä se on se lahjakkuus. Minä tiedän, kun pieni, koska minä kirjoitan. Minä kirjoitan romaania ja novellia ja runoja. Sitten kun pienenä lapsena tai sitä kuin ala-asteella opittaja niin sanoi, että jonain päivänä minä voin tulla kirjailijaksi. Sitten kun minä oikeasti kirjoittin, niin minä ihmettelen, että mistä se tulee. Se on minussa. Tämä on vielä matka, minä pitää tutustua siihen, mistä, miksi se on se olemassa. Tai, tämä on niin joo. Sitä, että minä joo. Siihen joo. Miten mä sanoisin, että olen vielä matkalla siihen, että tietäisin, mistä se tulee. Joo. Taito. Tuli. Joo, kyllä. Kyllä siinä varmasti se on se lahjakkuus. Ja sitten lisäksi tarvitaan tosi paljon työtä, lahjat ja joo, työ. Joo. Joo. Sä osaat hyvin tehdä luovaa työtä. Olet kreatiivinen ihminen. Entäs Supaporn, mitä sä osaat hyvin? Minä osaan tehdä sushia hyvin. Okei. Ja hoidan putaha. Joo. Mistä se taito tulee? Mitä sä olet tehnyt? Mistä sä sait tämän taidon? Treenasitko vai onko se lahjakkuus tai motivaatio? Yleensä minä joogaan joka päivä. Joo, mutta että sä osaat tehdä susia hyvin tai osaat hoitaa puutarhaa hyvin, niin oletko sä harjoitellut koko elämän? Ei, mutta minä tykkään sitä. Tämä hyvä. Tämä on hyvä, koska minä tykkään tehdä niitä. Eli se ei esimerkiksi sussin tekeminen, niin mä uskon, että yksikään vauva ei, hänen geeneissä ei ole, että hän osaa tehdä hyvin sussia. Se on sellainen, että sun täytyy ehkä joku näyttää sinulle, tai sä katsot jonkun reseptin tai opettelet sitä ja sitten sä osaat. Joo, vain katsoa YouTubesta, sitten niin. Aloitetaan. Joo, joo. Mutta jos mä katson YouTubesta sushin tekemistä, niin mä olen 500% varma, että mä en osaa tehdä niin hyviä susia kuin sinä, koska mä en ole hyvä kokki. Ja se vaatii sen motivaation halun, että toiset ihmiset vaan, koska he osaavat hyvin, heitä kiinnostaa ruoan laittaminen tai puutarhan hoito, niin silloin he oppivat olemaan hyviä siinä, eikö vaan? Eli se vaatii motivaatiota myös. Entäs Veera, mitä sä osaat tehdä hyvin? On vaikea sanoa, koska minä olen tavallinen ihmisen, mutta nyt olen opiskelija, elintarvikealan perustutkinto. Ja nyt opiskelijana
leiponista. Leiponista ja keitä herkullista ruokaa. Minä luulen, että minusta tuli hyvä leipurikondituri. Joo. No, minä haluaisin sitä. Joo. Nyt kun sä sanot sen ääneen ja me kuulemme tämän, niin se on myös, jos sä voit sen sanoa ääneen, niin sä voit myös tehdä sen. Eli silloin se on vähän niin kuin lupaus jo itselle, että mä olen valmis tekemään töitä, että musta tulee hyvä leipurikondiittori. Varmasti tulee. Onko Veera se sun unelma? Unelma. Avata oma kahvila esimerkiksi, jossa minä itse johtava kaikkia. Mm-hmm. Sä haluat olla pienen kahvilan pomo. On. Joo. Onko minkälainen, onko sulla, jos tämä on sun unelma, niin onko sulla joku erityinen spesialiteetti siellä, mitä sä haluaisit tarjota ihmisille? No, kahvilassa on kahvia ja suomalaisen pulloja, koska se on hyvä ja herkullinen pullo. Mm-hmm. Joo. Eli sulla on maailman parhaat pullat ja maailman paras kahvi siellä. Joo. Ehkä Kuopion torin lähellä. On. Hyvä. Okei, kiitos. Kiitos, Veera. Saisiko kysyä? Joo, ilman muuta. Se juuri me puhuttiin sitä, opittaa tämä verbistä ja opittellaan verbistä. Onko se sama kuin kirjoittaa ja kirjoitellaan? Hyvä kysymys. Joo. Joo. Joo, ja mä en kirjoittanutkaan tänne sitä opiskella. Mä laitan sen tohon, joo, niin palataan siihen vielä. Ja sitten kirjoittaa ja kirjoitella. Se on oikein hyvä kysymys. Ja miksi on kaksi eri sanaa? No toi prosessi, kirjoittelu on prosessi, kirjoittaa se on kokonaisuudessaan. Kyllä, joo. Mutta tässä on tämä ajatella, kirjoitella. Aina kun on joku tällainen ella, niin siinä on tosi usein se semmoinen prosessi-idea. Mutta tämän sanan kohdalla siinä on vähän sellainen freestyle-idea. Eli jos sä kirjoitat, niin se on ehkä sellaista vakavaa kirjoittamista. Mä kirjoitan romaania ja mulla on siinä alku, keskikohta, loppu. Se on sellainen vakava prosessi. Mutta jos sä kirjoittelet, mä kirjoittelen lehtiin, mutta mä en elä sillä. Se ei ole, se on ehkä mulla sellainen harrastus tai mä teen sitä, mutta se ei ole niin vakavaa. Mä kirjoittelen tekstejä ja kirjoittelen sähköposteja, mutta se ei ole mun työ ehkä. Mm. Et tässä on joskus sellainen, joo, ei niin vakavasti. Joo. Mutta sitä opittaa ja opittelaa, onko se samalla konstilla? Joo, ei mene ihan 100%. Näissä on sellaisia pieniä detaljeja, mutta opiskella taas on sellaista niin kuin vakavaa toimintaa. Eli tämä on sitä, mitä sä teet koulussa. Eli opetella on se, tämä voisi olla ehkä semmoinen enemmän freestyle, mutta sitten opiskella on aina koulussa. Joo, okay. Ja yleen, tai no ei, tietysti voi itse myös opiskella, sä voit opiskella kotona, mutta se on sellainen. Siinä on normaalisti
joku prosessi ja sitten siinä on joku, millä sä validoit sen sun oppimisen, kun sä opiskelet. Joo. Nämä on mun mielestä hirveän mielenkiintoisia nämä skella-sanat, koska usein niissä on joko prosessi tai sitten siellä voi olla sisällä sellainen pieni idea, että sä et tee sitä ehkä säännöllisesti tai sä et ole ehkä ihan vakavissasi siinä. Muita esimerkkejä tuossa on lukea, lueskella, vaikka kävellä. Käveleskellä. Oletteko kuullut tällaisia? Joo, käveleskellä. Onko se ihan yksi muuris kävelemässä? Käveleskellä. Joo, jos mä käveleskelen, niin mulla ei ole ehkä päämäärää. Mulla ei ole, mä en tiedä mihin mä menen. Mä olen vaikka kauppakeskuksessa ja mä vain katselen siellä, käveleskelen. Mutta jos mä kävelen, normaalisti on piste A, piste B. Joo. Mä haluan mennä suoraan. Sama juttu, lukea lehteä, mä luen lehteä, mutta mä lueskelen lehteä. En lue artikkeleja kokonaan, ehkä vähän katson otsikon. Joo, nämä on niitä pieniä detaljeja. Suomen kielessä on tosi paljon tällaisia verbejä, joilla pienellä detaljilla sä voit vaihtaa ideaa vähän. Tosi hyvä kysymys. Kiitos. Nyt oli varmaan unelma, supaporn. Onko sulla joku unelma? Sä kerroit, että sä tykkäät tai sä osaat tehdä susia hyvin ja osaat hoitaa puutarhaa hyvin. Niin onko sulla joku sellainen unelma tai joku, mitä sä haluaisit oppia vielä tosi hyvin, mutta et vielä tiedä? Minä haluan oppia uimaan. Joo. Koska en voi uida hyvin. Joo. Onko sulla suunnitelma? Menetkö sä uimakouluun tai? Joo, minä haluan. Joo. Mä luulen, että Tampereella on aikuisten uimakouluja myös. Osaatko sä vähän uida? Vähän, mutta jos huono tilanne, en voi. Joo, huonossa tilanteessa en selviä. Joo, no sitten, koska sä osaat uida vähän, niin sitten sä voit joko harjoitella tai opetella sitä lisää, tai sitten voi olla, että joku uimaopettaja voi opettaa sinulle sitä lisää, ehkä tekniikkaa tai jotakin, ehkä ensi kesänä. Mitä luulet? Joo, odotaa kesää. Niin, jos tulee hyvä kesä, niin sitten voi ehkä mennä kohti tuota unelmaa. Onko Tao sulla unelma? Joo, anteeksi, unelmaa. Unelmaa. Oh, nyt minä olen toisessa. Minä tiedän, miten unelma, koska minä olen harjoittamassa sellaista tyhjyyttä. Sellaista mitä työtä vai? Tyhjyyttä. Tyhjyyttä. Joo. No, mutta sehän on hyvä unelma myös. Miksi ei? Sitten se ei ole mitään unelmaa, vaan pitää keskittyä läsnäolovoimaa, jos siitä pitää sanoa, ei tyhjää. Joo, kyllä. Joo. Eli toi ei ole ehkä, niin kuin olen harjoittelemassa läsnäoloa. Joo, läsnäolovoimaa. Joo. Läsnäoloa, jota olet voimaa. Joo, läsnäoloa tai läsnäolon voimaa, miten se antaa sinulle voimaa ja mä en tykkää kauheasti tästä sanasta, mutta on aika trendikäs sana. Joo. Voimaannuttaa. Empowering. Englanniksi se on, ihan ok, mutta suomeksi mä en tykkää tuosta sanasta. Mutta se tarkoittaa sitä, että sä annat energiaa tai sitten saat itse energiaa. Tai voisiko minä sanoa, että unelmoi
unelmoitamatta. Unelmoin unelmoimattomuudesta. Tämä on hirveä sanahirvi. Joo, eli... juuri. Keskity tähän hetkiin, eikä unelmoitamatta, mutta ei tee mitään. Joo, haluan keskittyä juuri tähän hetkeen. Joo. Mä otan tuon pois, koska meidän katsojat pelästyy. Siellä on niin, se ei ole mitenkään sellainen tavallinen sana, vaan toi on hyvä. Haluan keskittyä juuri tähän hetkeen. Se, joo. No vielä lopuksi, meillä on vielä 1 minuutti aikaa, niin onko sinulla joku sellainen salainen osaaminen, jonka haluat paljastaa tässä nyt, tai joku sellainen salainen taito, mitä moni ei tiedä, että sinulla on? Sitten se ei ole enää salainen, ei ole pakko kertoa. Minulle se on tajuntava, onko se tietämätön myytteeni tajuaminen. Joo. Joo. Eli mä tajuan oman tietämättömyyteni. Sekin on tosi vaikea sana, mutta se on aika hyvä, että mä ymmärrän, että en tiedä kaikkea. Mm. Joo. Ja silloin voi sanoa, että minä ajattelen, että ihminen on aika pitkällä, kun hän ymmärtää, kuinka vähän hän tietää. Joo. Tai uskallaa sanoa, en tiedä. Mm. Joo. Niin, kyllä. Joo, se on hieno salainen taito. Onko Supaporn sinulla joku salainen taito, josta et halua enää pitää sitä salaisen? Haluat kertoa? Ei ole. Tavallinen. Se on tosi salainen, sä et kerro vaan. Joo. Jos kerron, sinulle ei ole salaisuus. Kyllä, juuri näin. Ei ole pakko kertoa. Joo, hyvä. Onko Veera sulla, haluatko jakaa jonkun salaisen taidon vielä? Minulla ei ole salaista taitoa. Joo, en usko sitä, mutta ei tarvitse kertoa. Hyvä. Ei ole. Joo. Hyvä, kiitos. Tässä oli kaikki. Tänään puhuttiin vähän työpäivästä. Täällä lopuksi on erilaisia sanoja, joita me harjoiteltiin tänään. Täällä on esimerkiksi osata opiskella, opetella, opettaa, mutta myöskin se, että haluatko sä osata jotakin. Eli voi olla, että ei halua oppia, niin silloin se tai osata jotakin, niin sillä on iso merkitys myös. Täällä te käytitte näitä sanoja myös ymmärtää, tajuta, oivaltaa. Oivaltaa on se semmoinen lamppu. Syttyy, kun mä oivallan jotakin, ja toi älytä on ihan sama. Tietää jotakin, sulla on tieto asioista. Niin tässä oli meidän tämän päivän jutut, ihan kaikkea. Täällä on työpäivästä vielä paljon seuraavallakin kerralla, jos joskus myöhemmin jutellaan, mutta oikein paljon kiitoksia teidän ajasta tänään ja tosi hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi. Hei hei. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.